No niin. Nythän nämä kamerat pääs niinku vihdoinkin laulamaan. Tässä mennyt varmaan 10 tuntia sääteessä. Tervetuloa Villen kokkinurkkaukseen taas kerran. Tätä videoa ei ole nyt niinku mitenkään käsikirjoitettu, eli tästä tulee nyt niinku ihan niinku täyttä ajatusvirtaa. Mä ajattelin, että mä teen videon mun viimeisimmästä investoinnista, joka on uusi kamera, joka ei ole Canoni. Tässä sattui nyt käymään sillä tavalla, että mä ostin Sonyn järkkäri. Ilmeisesti vanhan kunnon hyvän A7 Mark III, joka on ollut markkinoilla jo pitkään. Ja tämähän on niinku silleen niinku hassua, että mä oon niinku 10 vuotta sitten varmaan ja sitten niinku alettiin käymään sitä keskustelua, että niinku, nyt alkaa peilittömiä järkkäreitä tulee markkinoille ja niinku, että Sonyn kennot on tosi hyviä ja kaikkea tämmöistä. Mutta niinku, ei ne peilittömät järkkärit tuntuu jotenkin ihan niinku järjettömiltä ja niinku, ne kuulosti niinku tosi kaukaiselta ajatukselta ja sitten kun on niinku tossa vähän ollut kaikenlaista ja nyt on taas alkanut kuvaamaan aktiivisemmin ja alkanut miettimään vähän silleen niinku myöskin uusilta kannoilta tätä harrastusta, kun on tullut niinku tosi paljon motivaatioa lisää ja näin, niin sitten mä ajattelin, että no ehkä niinku voisi ottaa jotain freshia uutta alkua tähän väliin ja sitten mä hommasin ton Sonyn ja tästä tulee nyt semmonen tosi geneerinen siis unboxing video, anteeksi nyt vaan, mutta tämän lisäksi mulla on tässä semmonen pieni juju. Mä ostin lisäksi pari linssiä. Mä otin siihen rinnalle Samyangin 24 millisen 1,4 aukkosen kiinteän linssin. Ja mä sitten kattelin, että jollain saksalaisella, mikä se oli, joku Walsen, niin ne myi sitä Samyangin 24 millistä linssiä ihan niinku siis höpö hintaa, siis varmaan jotain niinku alta 200 kumminkin ja silleen niinku rajalalla ne niinku maksaa kumminkin jotain yli 500 euroa. Mä ajattelin, että mä pistän tän testiin. Mä katson, mitä sieltä tulee vastaan. Mulla ei ole mitään tavallaan niinku menetettävää muuta kuin rahtikulut. Samyangillahan on näitä niinku maanantai-kappaleita seassa aina, eli se on ihan oikeasti tiedostettu juttu, että Samyangia ei kannata ostaa miltään pikkupuolijoilta, joiden kanssa saattaa tulla paljon palautushässäkkää. Sitten niitä voi olla, että joutuu palauttamaan useammankin kerran. No, mähän otin haasteen vastaan ja mä tein just päinvastoin näköjään. Mutta mä ajattelin, että mä esittelen nyt teille, että jos joku markkinoi Samyangina ja myy sitä yli puolet halvemmalla, niin voiko se olla sitten sitä? Me nähdään se tällä videolla. Niin mä unohdin sanoa. Sitten mä ostin vielä ton adapterin, linssiadapterin. Että mä saan niinku mun vanhoja linssejä sitten niinku kiinni tohon Sonyin, koska siinä on eri mountti. Et semmotti. Sellaista nyt vielä periaatteessa vois pälättää tähän väliin, että mä oon tykännyt Canoneista ihan törkeästi, siis niinku näissä on niinku, nämä on todella miellyttäviä käyttää, näissä on tosi selkeät käyttöliittymät. Mulla on siis tosiaan nyt ollut niinku Canonin 6D ja 2 näitä 600Dtä tämmöisenä niinku kakkoskameroina. Mut mua on kyrpinyt nyt jatkuvasti kyllä siis se, että Canonin 6D siinä niinku ensimmäisessä 6D niinku Mark 1, siinä ei ole kääntyvää näyttöä. Tää on niinku ihan best, koska näissä 600 siis ne on. Niin tuossa Sonyssa on nyt sit sekin. Ja lisäksi tuossa on sitten siis niinku ihan hervottomasti kaikkea muutakin siistiä. Siis niinku kohinan invarianssi-ilmiö. Voi selittää joskus myöhemmin tarkemmin mitä se meinaa, mutta lisäksi niinku, siinä on niinku taustavalaistu kenno, mikä niinku auttaa sommittelee jotenkin paremmin pimeässä. Ja muutenkin niinku peilitön, niin näkee ilmeisesti niinku heti sen näkymän. Mutta mennään asiaan. Aletaan katsoa, mitä tuolta laatikosta löytyy. Sen verran nyt avasin tätä, että ei tarvitse tässä alkaa puukkoa rallattamaan. Ihan ekanahan täältä tulee vastaan niin kuin tämmönen, koska digitaalista aikaa elämme, niin tällainen Raamatun kokoinen ohjekirja. Se täytyy varmaan lukasta jossain välissä. Hirveästi tekstiä, mitä en jaksa lukasta. Oi, meillä on tämmönen ihana nauha tälle, että pysyy sitten kyydissä. Oi, täältä tulee tätä kameraa nyt esiin. Tän näköistä täällä on. Onpas kaman painava. Oi, siinä se nyt on. Ajattelin, että tää olisi ollut niinku kevyempi.
Täällä on kyllä tämmöiset ihme marakatit. Ne varmaan saa revittyä pois. Ehkä mä en nyt niitä ala heti repimään. Nyt tuolla on sitten toi laturin piuha. Ai niin, tässä ei tuu mukana muuten nyt nykyään näitä latureita. Mitähän toi sanoo toi käyttöohjekirja, nimittäin mä en niinku tiedä. Mulla ei mitään hajua, miten noita pitäisi niinku ladata. Tutustu käyttöohjepaaseen, no sitähän minä tässä koko ajan. Käytä vaihtovirtasovitinta, jonka nimellisteho on vähintään 1,5 ampeeria. Mutta aika jännä, että tässä ei niinku siis sen enempää nyt sit niinku kerrottu, että minkälainen laturi se on. Liitä kamera kaupoista saatavilla olevaan Mä menen kauppaan sisään ja sanon, että mun pitää lataa mun kamera. Ensimmäinen kysymys taitaa varmaan olla, että no millainen jännite siinä pitää olla? No joo, kyllä tyhmäkin ehkä ymmärtää, että se on varmaan joku 5 volttia. Just tommonen perus puhelimen laturi, mutta mä kuvittelen silleen, että kun puhelimia ostetaan joku boksereita koko ajan, niin periaatteessa niistä nyt voi silleen kuvitella, tai siis ymmärtää sen, että ei tarvitse jokaisen mukana tulla laturiin. Että sehän on se liittyy näihin nykyisiin EUn resurssidirektiiveihin ja näihin, että niitä ei tuu jokaisessa nykyään mukana. Kyllä nyt jos mä ostan järkkäriin, mitä ei osteta ihan joka päivä, niin kyllä mä toivoisin, että siinä tulisi mukana laturi. Objektiivin kiinnittäminen, joo. Oon tehnyt ennenkin ehkä jossain välissä. Täällä on ihan tosi seikkaperäistä ohjetta. Tää on jännittävää lukea käyttöohjekirjaa kamerasta. Tässä on nyt tää adapteri sitten, mitä voi käyttää. Saa noita muita linssejä kiinni. Mutta tää on nyt sitten hauska juttu. Sama linssi 2 kertaan. Nämä on vähän erinäköisiä keskenään, mutta ilmeisesti tää, mikäs tää nyt oli? Walser oli se firma. Niin mä lueskelin, että nämä myy optisesti ihan identtistä tuotetta kuin mitä siis se Samyang on. Että on vähän sama autoissa, että kun Skoda ja Volkkari ja Audi, nämä tulee kaikki samalta, vaan eri höysteillä. Niin mä ymmärsin, että tässä on vähän samasta kyse, että tää on ihan identtinen optisesti, mutta mua hämmentää, että miksi tää, jos tarkkaan katsoo, niin onhan nämä erilaisia nämä logot keskenään. En tiedä, voiko olla, että onko Samyangin logo jotenkin muuttunut tai en tiedä. Mä otan ekana tän oikean. Tän näytti heti jotenkin tää lootakin, että tää olisi jotenkin käytetty tai avattu aiemminkin. Samyang. 24 millinen. Mukavan semmonen perus Samyangin tuntunen laatu. Aika jykevän oloinen. Tää on tosi häröryllä tää peilittömän. Ja tästä tulee ilmeisesti pituutta aika hyvin lisää, kun on peilitön. Ihan decent oloinen tää Rajalalta ostettu linssi. Katsotaan mitä tää toinen on syönyt. Rajalan putkessa ei muuten tullut mukana mitään käyttöohjeita. Tai mitään siis lappuja, kun tuossa toisessahan täällähän tulee vaikka mitä. Täällä on oikeasti ihan käyttöohjeet ja kaikki. Tää tuntuu vähän semmoiselta tän näköisiä paketteja mä oon ennenkin avannut. No tässä lukee Rokinon nyt sitten. Justiin. Tässä Rokinonissakin ihan vastaavanlaisesti liikkuu nämä kaikki osat. Täällä on kans pussi mukana. Testataan vielä tää vastavalosuojakin, että tää on ensinnäkin oikea ja se istuu oikein. Aivan jämpti. Todella hyvä. Tässä lukee sit Samyang. Ulkoisesti nämä näyttää aika samoilta, mutta hassua kyllä. En tiedä kuinka hyvin tää näkyy, mutta siis
Tää Rokinoni näyttää jopa aavistuksen siistimmältä. Tossa on jotain moskaa tossa niinku Rajalan linssissä. Siis ihan kuin toi olisi niinku tommonen vähän laikukas, jännän näköinen toi. Tää on niinku paljon siistimmän näköinen tää halppis versio. Aika jännä kyllä joo. Mutta toisaalta sit se jännittävin osuus on aina sitten kumminkin lopulta se, kun niinku lähtee kuvaamaan. Elikkä nyt seuraavaksi mitä tehdään, niin opetellaan käyttämään tuota kameraa. Sitten me tutkitaan vähän noiden linssien ominaisuuksia. Elikkä näissä voi olla kumminkin, niin kuin sanoin, niin maanantai-kappaleita. Niin se tarkoittaa sitä, että siis ihan hyvin voi olla niin, että jommassa kummassa linssit vaikka vähän vinossa tai jotain saattaa olla niin kuin jotakin semmoista pientä niin kuin vibaa siellä. Niin se saattaa tehdä todella ikäviäkin vääristymiä. Tosi paljon eri juttuja, mitä siellä niin kuin voi tapahtua. Että sitä ei oikeasti niin kuin näe muuten kuin sit niin kuin ihan vaan tekemällä niin kuin ihan niin kuin kunnon testit sille niin kuin linssille. Että paras olisi, kun pääsisi kuvaamaan tähtiä ihan niin kuin oikeassa tilanteessa, mutta kyllä niistä niin kuin aika hyvin pääsee kartalle niin kuin ihan niin kuin päivävalokuvaamisessakin. Mutta perehdy tässä vähän laitteisiin ja me palataan huomenissa sitten asiaan lisää. No niin. Siellä oli niin nätti myrskyinen ilma tuolla ulkona, niin mä inspiroiduin tuossa nyt sitten tekemään kaikkea muuta paitsi mun miljoonaa eri projektia mun tietokoneella. Niin mä ajattelin nyt höllöttää vähän aikaa tästä uudesta kamerasta ja linssistä. Mä tässä tein vähän testejä tämän linssin kanssa ja täytyy sanoa, että on se aika vaikuttava linssi siis siihen nähden paljonko mä siitä maksoin. Mä palautin nyt sen Rajalan version tosta linssistä. Mä oon tässä nyt kerennyt pari viikkoa sitä melkein ihmettelemään kohta ja alkoi lähestymään se, että palautanko sen vai otanko käyttöön. Ja sitten mä niinku kattelin, ja kun mä olin tätä nyt aikani testaillut ja mä vähän tutkin niinku linssiä, että miten noi yleensä käyttäytyy kelläkin, että minkälaisia niinku vaikka linssivääristymiä noissa on ollut ja muuta. Niin mä ymmärsin niin, että siis noissa kaikissa on jonkun verran sitä sellaista komavääristymää. Ja se ei oo niinku silleen niinku paha, koska se aina häviää mitä pienemmäksi aukon laittaa. Ja jo tyyli 2,8 aukolla niin on jo niinku lähes olemattomissa se niinku virhe aika monilla. Mä nyt tossa vähän testailin, miltä tää meikän versio sitten näyttää. Ja inspiroiduin testaamaan tätä juurikin tätä kautta, että tossa ikkunassa oli noita vesipisaroita, niin siinä aika hyvin näkee sen saman komavirheen. Mä näytän teille. No niin, eli tässä havainnollistuu nyt aika hyvin tää tilanne. Meillä on täys 1,4 aukko. Ja tässä näkyy aika selkeästi, että noissa vesipisaroissa on nyt selkeä tuommoinen kolmiomainen kuvio kaikissa. Niin se kertoo tästä meidän komavääristymästä. Ja toisaalta tässä kaiteen reunuksessa näkyy tämmöistä liilaa väriä, niin se kertoo meille myöskin meidän kromaattisesta vääristymästä. Me nähdään, että kun me tästä aletaan 1,4 nostamaan aukkoa, mennään 2, 2,8, niin me nähdään jo, että tässä on ihan huikea ero jo nyt. Samalla me nähdään, että kromaattinen vääristymä on jo ihan erinäköistä kuin tässä lähtötilanteessa. Tämä on mun mielestä tosi hyvä tilanne, ja tämä on aika tyypillinen tilanne kentällä, että 2,8 aukko on aika semmoinen sweet spotti. Ja tästä kun me vielä lähdetään nostamaan 4 eteenpäin 5,6, jopa 8 asti, niin nähdään, että täällä on niin kuin jo ihan pistemäisiä nämä. Ja kromaattista vääristymää ei käytännössä ole. Tämä kannattaa huomioida siellä kentällä, eli jos on mahdollista, niin pari steppiä alaspäin aukkoa, niin siitä saa ihan rutkasti paremmat tähdet siihen kuvaan. Ja vähemmän myöskin värivirheitä. Jos siis tilanne on että linssi tekee tämmöisiä vääristymiä ja tiedät sen, niin tää on hyvä muistaa. Kova muuten, kun mulla oli alussa ihan hirveä panostus tähän videoon ja sitten mulla oli virittänyt 2 kameraa tänne ja kaikkea ja nyt mä vaan hölötän menemään puhelimella tässä niinku 2 viikkoa myöhemmin. Ui juma, on muuten siistin näköisiä. Tää on muuten maailman paras juttu tässä kamerassa, kun pystyy tän live view, etsimen läpi niinku zoomaa 10-kertaiseksi. Tai paljon tää nyt on 11 vai paljon se?
mä pystyn käytännössä niinku ihan kuin jollain kiikarilla kattosin. Ja sitten tässä on parasta, kun pystyy itse niinku päättämään, että mikä nappi on mikäkin. Miten tää oli? Näin. Hienosti esillä. Ei kai siinä sen kummempaa lätinää. Tiivistetysti, niin mun piti varmaan kertoa vähän sit niinku tästä Sonista. Ei mulla silleen niinku muuta pahaa sanottavaa tässä nyt, mitä mä oon vähän aikaa kokeillut tätä ja niinku kuvaillut. Mä oon käynyt illalla kuvaamassa hämärällä. Mä oon käynyt sen verran, mitä täällä nyt hämärää niinku on tälleen kesäkuun alussa ja puolivälissä. Lähinnä noi niinku valikot mua niinku vähän kyrpii tos, et se on niinku, mä tiesin, että niinku jengillä on niinku tän kanssa ollut haasteita ja niin on ollut mullakin. Siis niitä on niinku, siis niitä valikkoja on ihan todella paljon ja sitten siellä on niinku, no joo, mä oon koittanut suomeksi ja englanniksi, mutta mä en silti oikein aina saa kiinni, että mikä niinku asetus nyt tarkoittaa mitäkin, että mitä niinku tarkoitetaan jollakin jutulla siellä. Se ei niinku oikein vaan mene siis niin niinku tuossa niinku äskeisellä keskiaikaisella teatraalisella demonstraatiolla niin meni, että luetaan vain asia käsikirjasta ja se sisäistetään sitten siinä, että mä en ole vieläkään oppinut, mikä toi yksi rulla tossa päällä on. Mä en ole niinku tarvinnut sitä, mutta ehkä se selvii. Tuolla on tuossa on niinku, siis kaikista paras asia varmaan tässä. No okei, tässä on monta parasta asiaa. Siis tää on oikeasti ihan huippu. Mä niinku etsimellä pystyn tosi hyvin niinku sen tarkennuksen muovaamaan kohilleen. Manuaalilinssillä siis nimenomaan, niin se on niinku ihan huippu hyvä ominaisuus. Niinku, ja koska se niinku koko ajan näyttää, mikä se valotus tulee olemaan siitä, kun mä otan kuvan, se niinku simuloi sitä niin hyvin, niin se on aika kova. Ei ollut ihan samanlaista luksusta niinku tuolla 6D:llä, että sillä niinku Canonilla, että ei niinku pystynyt etsimen läpi niinku katsomaan. Live-viewilla tietysti, mutta sitten siinäkin on se rajoitus, että yöllä, niin kyllä sä joudut niinku tihrustamaan ennemminkin etsimestä sitä niinku kompositiota ja siinä sulla täytyy olla se pimeä näkö jo niinku sitten tosi niinku spot on. Tai sitten live-viewista toivoa, että sä näet jotain, koska ei se osaa yöllä simuloida sitä. Mutta tää on niinku siis siitä niinku ihan överi hyvä. Ja mä en olisi päässyt vielä testaamaan tuolla sitä bright monitoringia ollenkaan, ei ollut tarpeeksi pimeätä, että mä olisin nähnyt sen eron. Mutta se toimii ilmeisesti jotenkin niin, että se niinku hidastaa sitä niinku suljin, tai siis sitä niinku virkistystaajuutta tuossa niinku näytöillä. Ja sitten se niinku pystyy antamaan paljon enemmän sitä valoa ja se niinku sitä kautta niinku helpottaa sitten sommittelua pimeässä. Eli käytännössä mä näen niinku tosi valaistuna yöllä sen maiseman, jolloin se helpottaa mun niinku sommittelu. Käsituntuma ei ole ihan niin hyvä kuin Canonilla. Toi on vähän pienempi runko. Mullakaan ei mitkään isot kädet. Mutta it is what it is. Mä luulen, että niinku, kun mä opin käyttää tätä kameraa, niin mä alan olla koko ajan tyytyväisempi siihen. Eli niinku, kun pystyy niin hyvin kustomoimaan, niin sitä kautta niinku koko ajan tulee sitä, niinku, että ai vitsi, ai että sika hyvä, että saat tämänkin niinku asian hoidettua niinku ihan samalla lailla kuin Canonilla ja tälleen. Sitä huomaa, kuinka on iskostunut kyllä niinku siihen Canonin käyttöliittymään. Se on todella miellyttävä ja niinku silleen selkeä. Ja asiat on selkeästi mietitty niinku pitkälle. Et tässä huomaa Sonylla kyllä sen, että ei se, niinku, se ei ole käyttäjäystävällisin. Et asiat voisi tehdä helpomminkin tai niinku selkeämmin, silleen niinku kuvaajia ajatellen selkeämmin. No sitten tässä on kaikkea mahdollista muutakin. Niinku, tilavalikoista pystyy niinku ottamaan käyttöön erilaisia kustomoitujakin kuvausasetuksia. Ihan loistava juttu tosiaan tämä, että voi niinku kustomoida. Siis Sony on tehnyt siinä mielessä varmaan aika taktisen veron tässä, että ne on niinku helpottanut kaikkien muiden mallien näitä tämmöisiä muuttolintuja. Niinku nyt kaikissa on vähän erilaiset napit joka paikoissa, niin tämä mahdollistaa sen, että jokaiselle jotakin. Ei ollenkaan huono juttu. Tässä on intervallikuvausominaisuus vakiona, mikä on ihan todella ihana asia sen jälkeen, kun on kuvannut vanhoilla rungoilla. Canonin rungoissa ei mulla ole ollut sitä tuommoista intervallikuvausmahdollisuutta itsessään. Rungossa ei ole, mutta sitten mä oon hommannut sen semmoisen Magic Lantern laajennuksen kaikkiin mun runkoihin aiemmin ja mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen. Se on ollut ihan niin kuin loistava homma. Kääntyvä näyttö on niin kuin asia,
mitä mä tuun arvostamaan todella paljon. Ainoa mikä mua tässä harmittaa on se, että tätä ei voi kääntää niinku sivuille. Silleen niinku tuossa 600D:ssäkin on, että sen voi tuoda niinku silleen näin, että mä näkisin, esimerkiksi jos mä kuvaan itseäni, niin mä näkisin niinku silleen niinku tässä. No sitten kans niinku yksi ihan niinku huippujuttu, että jos on niinku yöllä tai niinku hämärässä, tai ei tarvitsisi olla hämärässä, mutta niinku kuvaat niinku villielämää, wildlifea, niin tässä saa sulkimen äänen kokonaan pois. Ihan huippujuttu. Siis mä olin tossa yksiltä kuvaamassa luonnossa yöllä. Kyllä niinku tavallaan, jos miettii, että siellä tulisi vastaan vaikka joku karhu, ja mä haluaisin siitä kuvan ennen kuin mä menen kauemmas, niin en mä välttämättä haluaisi päästää itsestäni yhtään ylimääräistä ääntä, jos varsinkaan se ei mua huomannut. Niin toi on ihan kiva. En niin kuin herätä turhaa huomiota. Tässä on kaiken maailman muutakin tommosta, että mä näen etsimestä, niin kuin, että milloin on, siis tää on niin kuin focus peaking niminen tämmönen, että se niin kuin näyttää väreillä, että milloin mikäkin kohta siitä näkymästä on fokuksessa. Se on aika kova. Puhelimeen on erittäin helppo ollut lähettää kuvia. Mä tiedän, että ne ei ole niinku mitään laadukkaita, kun ne sinne menee, mutta mä oon siis ihan riittävän tyytyväinen IG:hen vaikka laittaa siis jonkun kuvan silleen, että ai niin, ja sitten tähän on niinku pikkusen nopea kamera, siis kuunnelkaa. Ai vitsi. Tää on ihan mun lemppari. Muuta mä en nyt tähän väliin tästä keksiä ja kukaan ei mua enää jaksa kuunnellakaan varmaan, niin kuuntelen mielelläni, jos ihmisillä on joitakin kommentteja tai niin kuin tarinoita jakaa aiheesta, jos olet tehnyt samalla lailla kuin minä, että olet vaihtunut jostakin valmisteesta toiseen, niin kerro ihmeessä tuolla kommenteissa, että millainen fiilis se oli itselle ja onko samoja mietteitä vai eri mietteitä ja että kaduttaako vai oliko elämässä paras päätös. Tämä on todella jännittävää nyt katsoa, että millainen sitten ensi kuvauskausi tulee tässä olemaan, kun alkaa tähtiä taivaalla näkymään. Mut jees. Ei mulla oikeastaan tässä enää muuta. Kaiken maailman pälät. Siinä oli kaikki loppu. Hösselit, mitä aina tässä pitää aina hölöttää ja ei muuta kuin kovaa ajoa ja vetoja. Ja mä toivotan kaikille kirkkaita öitä ja me nähdään seuraavassa videossa.